reaktio. Ja mitä tämä lamaannon reaktio tarkoittaa, niin se stressireaktio voi olla myöskin lamauttava. Eli sehän voi, te saatatte menettää hetkellisesti tai jopa kokonaan toimintakyvyn siinä tilanteessa. Että jos se on liian traumaattinen ja sun oma psyyke ei sitä pysty käsittelemään, niin sekin on hyvänä muistutuksena, että jos olet joskus jossakin auttamistilanteessa ja siellä on useampi auttaja ja huomaat, että osa ihmistä ei tee yhtään mitään, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että ei halua tai uskalla. Voi olla, että ne stressireaktiot on ampunut vain yli. Olisiko keinoja, millä tavalla näitä stressireaktioita pystyisi hallitsemaan tai hillitsemään, niin onhan niitä esimerkiksi tutkitusti tämmöiset erilaiset hengitystekniikat, hengitysharjoitukset ja niiden harjoittelu ja tuominen käytäntöön, niin ne tutkitusti, niin niillä pystyy niitä stressireaktioita vähän hallitsemaan ja vaimentamaan. Saadaan vähän laskettua sydämen sykkeitä ja koneistoja vähän alas siinä tilanteessa. Tämmöinen sisäinen positiivinen puhe toimii myös varmasti, eli luot itsellesi uskoa siinä tilanteessa, että hei, kyllä mä pystyn, hei, kyllä tää on mun hallussa tää tilanne. Ja tämmöiset säännölliset ensiapukouluttautumista, eli huolehdit siitä, että käyt säännöllisesti ensiapukoulutuksissa, saat sieltä niitä oikeita toimintamalleja, sitten sitä oikeita mahdollista tilannetta varten ja sulla varmasti se tilanne psyykkisestikin on myös sitten paremmin hallinnassa, kun sä oot näitä taitoja jossakin vaiheessa opetellut. Mikä voi myös auttaa näissä tilanteissa, eli tämmöinen stressireaktio aiheuttaa myös haasteita psyykkien toiminnalle, eli sehän voi, mitä tyypillisesti, mitä kuuluu ja tiedetään, niin haittaa semmoista putkinäköä, eli näkökenttä kapenee, vaikeuksia havainnoida ympäristön asioita, mitä siellä tapahtuu. Meillä on täysin intensiivisesti keskitytty pelkästään siihen vallitsevaan hätätilanteeseen, uhkaan, mikä se ikinä onkaan. Ja lisäksi se voi aiheuttaa vähän haasteita ton muistin toiminnalle. Eli voi olla vaikeuksia siinä tilanteessa, se on niin intensiivinen se tilanne, että